Joo, ollaan täällä Jokelan linkkitornilla. Tuossa oli vähän aikaa sitten juttua uutisissa, että ne kuumenee nää pömpelit täällä alhaalla niin paljon, että nää kaatuu nää linkkitornien järjestelmät. Ja se johtuu siitä, että niissä ei ole ilmanvaihtoa. Mutta tässä näyttää ainakin olevan jonkinlainen ilmanvaihto, siinä se pöhisee. Että tänne ei ainakaan pitäisi kaatua. Täällä ollaan luonnon keskellä, no tossa menee kyllä tie. Joo, joku ei ole tiennyt mihin noi telkkarit pitää vielä viimeiselle matkalle, niin se on tuotu sitten tänne. Että tämmöstä. Siinä on ollut kaapeli kela. En tiedä mitä kaapelia sinne on vedetty. Tämmöstä.